ti namrazati kolosi. Minusta koppas. Oletko? No niin, meillä on täällä Power Parkissa. Täällä on mukava. Nyt me oltiin äsken Quireverissa. Nyt mennään tänne Power Trataan vähän tuulettumaan. Koppa! Jam jam jam. Jam jam. Tää on Nissin video. Ja mä uskentelen tänne. Kappas, kappas! Sä ootte kaikki nähdä, mitä mä voitan! Mä päätän, mihin laitan se meni! Sehän nähdä! Kurpa kiinni! Nyt! Nyt kaikki saa nähdä, mitä mä voitan! Ota kappas! Me lähetään! Tapa teidät kaikki! Tapa teidät! Tule vastaan! Tule yrittää! Ja kappas! Nyt kurpa teidät kaikki! Kukas se siellä? Leipi vieskumit! Noi! Kappas! Tää siis Nissi taas voittaa! Nissi voitti kappas! Jaa, mites tää pitää pistää? Näin! Kappas! Katsokaa kuinka kauni! Ei voskaa, ei roska! Muittakaa lapsensa roska! Ja tuote mitä sulla on rölliä! Mä oon niin kaunis! Kappas, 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 kappas!